Terve, Kimi. Abu Dhabissa sun autosytty tulee. Ja me täällä Helsingin pelastuslaitoksella katsottiin, että toiminta oli erittäin esimerkillistä ja hienoa. Tämän johdosta me halutaan antaa sulle uusi sammutin sen tyhjentyneen tilalle ja tietenkin kypärä numerolla 7. Tämä kypärä on aito palomiehen kypärä ja tämä on ollut operatiivisessa käytössä täällä Helsingissä. Tämän myötä ajan lujaa ensi vuonna ja hyvää joulua ja kaikille muillekin turvallista vuotta 2021. Kiitos.